Rasmus Holma, ykköskapin välierä vuorossa sunnuntaina. Finaali on yhden pelin päässä. Mitä ajatuksia se herättää? Totta kai loppuun asti halutaan mennä. Ei tässä kauden päätavoite ole, mutta kaikki pelejä lähdetään voittamaan. Ja pokali on aina pokali. Totta kai, varsinkin tässä kohtaa kun ollaan, niin aina tavoite on voittaa koko homma. Niin, tollaisia finaalipelejä ei niin pelaajauralla monikaan pääse montaa kertaa pelaamaan. Ei, kyllä se on aika harvinaista. Junnuna näitä turnauksia oli enemmän. Silloin noita mitahleja ja pokaleja kerättiin, mutta kyllä ne nykyään on harvinaisempia. Kyllä se hieno sinne olisi mennä. Totta kai haluaa voittaa. No miten kapteeni nyt valmistaa joukkueen sitten sunnuntaille parhaalla mahdollisella tavalla taistelemaan? No kyllä mä luulen, että tähän aika helppo latautua sen, mutta että saadaan hyvä revanssi tosta. Eiffi voitti alkulohkossa meidät täältä. Itse en pelannut, mutta saadaan kuitenkin hyvä revanssi siitä, että monella mielessä. Ja nyt sitten halutaan antaa takaisin niille. Eiffi on ihan hyvä joukko, että saadaan hyvä vääntö aikaiseksi kyllä. Jonathan Johansson, sunnuntaina välierää. Ekkenäs IFiä vastaan edessä. Minkälaista peliä haluat joukkueeltasi nähdä? Mä haluan nähdä kehitystä. Mun mielestä jokaisessa pelissä on ollut paljon hyvä, mutta tässä viimeisessä pelissä SJK:sta nyt oli semmoinen perussuorittaminen ja se joukkueen liikkuminen oli paras, mitä se on ollut. Et sitä mä haluan, että tulla jatkoa siihen. Ja sitten totta kai mä haluan nähdään maaleja taas, mä haluan nähdä tilanteita taas ja että me saadaan pidetty pallo myös vastustajan päässä. Et viimeksi Eiffi vasta meillä oli tiettyjä ongelmia, riippui monesta eri syystä, että se pitää hoitaa kuntoon kanssa, että mitä me ollaan opittu siitä ensimmäisestä pelistä. Tiedetään aika tarkkaan, miten Eiffi lähtee pelaamaan. Niillä on pari testipelää tällä viikolla, niin yhtäkkiä niillä voi muuttua se joukkue vähän. Muuten me tunnetaan ne hyvin, tunnetaan ne pelaajat hyvin ja tiedetään, mitä ne yrittäjä haluaa tehdä. Niillä on ollut todella hyvä putki tässä talven aikana, että ne on neljä suora voittoja. Mä näin, että ne puhui jo finaalipaikasta, että se on meidän duuni nyt mennä näyttämään, että me pystytään parempaan kuin mitä me täällä Turussa silloin näytettiin. Maaliskuuta eletään, nyt tässä on reilu kuukausi sarjakauden alku. Miten oma harjoituskautesi on mennyt? Tosi paljon paremmin kuin viime vuonna ainakin. Kyllä paikat pysyneet aika hyvin ehjänä. Mitä nyt toi yksi korona tietenkin tuli vähän pilaamaan tuossa. Ennen sitä tuntui, että oli tosi hyvässä kunnossa. Ja nyt taas pikkuhiljaa pääsee takaisin siihen. Mutta kyllä ollut kyllä tosi kiva pelata ja näin kuin paikat taas kunnossa. Viime kausi meni aika monen eri vaivan kanssa ja joutuisi vähän kipujen kanssa pelailemaan. Kyllä tästä lajista nauttii ihan eri tavalla, kun ei tarvitse kipujen kanssa pelata. Odota innolle, että kausi alkaa. Et tuntuu, että kroppa toimii hyvin ja pää on hyvin mukaan. Joukkuekin toimii hyvin ja peli toimii hyvin. Niin, mennään vähän tuohon joukkueen peliin ja tarkemmin vielä puolustuspeliin. 4 peliä ykköskopissa nyt pelattu. Niissä on TPS päästänyt vain 2 maalia. Ja viime pelissäkin meni 1,5 tuntia, että vastustaja sai edes laukauksen TPS:n maalia kohti. Niin miten sinä näet, miten tuo puolustuspeli on toiminut? Kyllä se tietenkin lähtee sitten koko joukkojen pelaamista, että hyökkäys ja puolustuspeli aika tiivisti yhdessä. Mun mielestä ollaan peliltä menty eteenpäin, että puolustus- ja erikoistilanteet pitää kyllä vähän käydä läpi vielä. Niiden kanssa ei ole ihan riittävällä tasolla ollut, että mitä Piffenkin pääsi tekemään aika helpon maali sivuvaparista. Mutta kyllä mun mielestä aika hyvin toimi molempi suunti hyökkäys, puolustus ja koko joukkueen puolustaminen varsinkin. Et kyllä on ollut aika turvallinen olo pelata, että ei ole mitään hädän tunnetta ollut missään kohtaa. Sinulla alkaa nyt 8. kausi TPS:ssä. Aika monesti tilanne on ollut se, että TPS:llä on ollut selkeä ykkösvahti, joka on pelannut oikeastaan kaikki pelit, mutta nyt vaikuttaisi, että on 2 maalivahtia, jotka ihan oikeasti taistelee tasaisesti peliajasta, niin minkälainen tilanne se on topparin kannalta? No ei kyllä, mun lehnin väli molemmat on aika hyviä veskareja kyllä tähän sarjaan, että kumpi pelaa. Ja on onnellisessa asemassa, että mun ei tarvitse päättää sitä, kumpi siellä pelaa. Kyllä ei henkilökohtaisesti mulle ei ole väliä. Mä uskon, että kilpailutilanne ajaa molempia vielä entisestä eteenpäin. Että kyllä joka paikalla mitä parempi ja kovempi kilpailu on, niin sitä paremmin joutuu aina pelaamaan, että ansaitsee se paikka sinne avauskokoonpanoon. Miten, onko olemassa mitään sellaisia asioita, mitä joutuisi maalivahtikohtaisesti sopimaan, että olisi jotenkin erilaiset pelityylit heillä tai muuta? No
yksi suurin tietenkin on se, että Aati on vasuri. Että oikeastaan silloin eka treenimatsi kuuli kesken matsi vasta, että se vasuri oli. Että hyvä tietää tässä kohtaa. Että ei kyllä muuten molemmat on hyviä torjumaan ja hyviä avapeliä ja puhuukin paljon. Että kyllä siinä on topparin aika hyvä luotto pelata siihen. Meillä on muutama kysymysmerkki nyt tässä viime pelistä, kun ne oli pois treeneistä tänään, että Albi ja Lakkamäki oli molemmat pois tänään treeneistä. Sitten sen lisäksi totta kai OP on vielä pois, Jakonen on vielä pois ja toi Santeri Pohjolainen on vielä sitten Polven kanssa ja ne oli kaikki pois tänään treeneistä. Et katsotaan, jos toivottavasti joku niistä on terveenä nyt viikonlopussa. Meillä on tosi pieni ryhmä muutenkin. Ilmeisesti Olli Jakosen kuntoutuminen kuitenkin pikkuhiljaa etenee, että hän oli jo tänään treenikentällä jossain Joo. määrin mukaan. Joo, se on ollut kiva nyt tämän viimeinen viikko. Hänellä on mennyt hyvin paljon eteenpäin. Et se oli pitkä semmoinen prosessi hänen kanssa, että ensinnäkin et löydettiin mikä oli vikana ja sitten sen hoitaminen totta kai kestää ja tuli vähän korona siihen väliin kanssa. Hän on ollut raskas talvikausi siinä mielessä, mutta hän oli todella positiivisena tänään ja se on kiva nähdä sen kentällä ja myöskin semmoinen ilo näkyy tänään, kun se pääsi vähänkin meidän kanssa mukaan. Et toivottavasti nyt jokainen päivä pystytään vähän enemmän päästä mukaan ja mahdollisimman nopeasti sitten myöskin pelivahvuuteen.